kummasta kusesta kännis ja vähän jännis räkimäs upeet. Niin siisti kun mies flunssa ämmistä, säpinä hännis vähinään niin uittoa längistä. Lämmin kämmentä läpsytellään korville, skenes pedei kartta kepillä lyö sormille. Ymmärrättekö te orginelli hipi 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 hopista, muotipisto paska, mannin sokissa. Tää uus aalto on nähty tehty kun vieroitus oireis läänin kopis. Meil on kaikki levareista ja mikrofonista lähtien potissa. Riskejä otettu mut ei ne koskaan kannata, hävitää siinäkin uudet tyylit on pannassa. Paskaa lentää vaan selkää rangasta, vaikee pureskelematta niellä kun suus ei oo yhtään hammasta. Punaista langasta ei saa kiinni mut matkaa täytyy jatkaa vaan 81% kaikesta on ihan paskaa. Korkki javaa, vaikka ootte motherfuckaa. Sitten sama takaa, tuotten ilman valuuttaa jakaa. Tyylit vuosien takaa, word-sana seisoo sanoman takan tai välil makaa. Mut mielin matkaa, ei hyvä ajatusta haaskaa. Maksa saanut leputusta taaskaa, purka mikrofoni taakka. Paska on raakaa, niinku narska. Jahas, hommat karkas jo hanskas. Kuka päästi japinat karkuun tarhas? Kastemattomas, mut ihan vittu liian varhas. Kamelin varvas ja kalki on karvas, vaino harhas, aimo kuosinaama, harva hamas ajatus, karkas aidoma, tyylit on lisää varvas. Mitä niillä tekee, aivosolutkin on harmaat, keskiviikko taas vala, usko vittu varmaa.